Moi, mä oon Jonna ja tää on mun neuleaiheinen YouTube-kanava. Langoista sekaisin. Tervetuloa mukaan. Tää on 4. kerta tai 4. jakso kun mä kuvaan. Ja mä viikolla itse asiassa kuvasinkin, mutta kun mä kuvasin sen tabletilla, niin se oli niin suttunen kuva, että siitä tuli palautetta, niin mä poistin koko videon. Ja ajattelin, että mä nyt kuvaan sitten uuden. Noi lapset ja mies lähti tonne jokkiskisoihin töihin, niin mä ajattelin, että mä nyt sitten on hyvin aikaa tässä kuvata. Yhdeltä pitää lähteä neuletreffeille, mutta muuten ei ole mitään ohjelmaa, niin ajattelin, että nyt sitten näytän kaikki neuleet. Mitä olen tehnyt ja mitä tekemässä ja semmoista. Teitä on tullut ihan hirveästi katsojia lisää, kiitos ja seuraajia. On tosi ilosta, että olette löytänyt tänne mun seuraan ja olette tykännyt kanavasta. Että tää on sillain, edelleenkin tää kuvaaminen on mulle jotenkin tosi vaikeeta aloittaa, mutta yritetään. Tehdä sinne muutakaan voi. Toisaalta mä tykkään tästä ihan hirveästi tehdä näitä, mutta toisaalta taas sitten siihen täytyy aina löytää se oma aika, kun meilläkin on paljon sit iltaisin, kaikki on kotona, niin sitä kuvaamista ei tule niinku mitään. Et mä haluan semmoisen oman rauhan vielä, että mä pystyn kuvaamaan. Mulla ei nyt ollut vihkoamasta. Kirjoittaa aina ylös mitä puhua vähän ja muistaisi suurin piirtein kaikki. Aloitetaan valmistuneista neuleista. Mulla on tää vuonolaiset neuletakki. On valmistunut. Tää oli se työkaverin eläkelahja. Työkaverit maksoi langat ja mä sain sit siitä vähän niinku työtunteja, niin sit mä tein hänelle paidan. Että tässä vuonolaiset mallissa olisi Linka Neuma, niin olisi ollut paljon enemmän kuvioita, että olisi tullut joka paikassa tässä niinku vartalossakin, mutta me haluttiin tähän yhdellä päätöksellä, että tulee pelkät tassun kuvat, kun hän on koiraihminen, niin sit se sopisi niinku hyvin hänelle. Ja tää on L-koko ja tää on neulottu LED-lopista. Tästä tuli kyllä aika reilu ja aika ihana, että tää on semmonen hänelle varmaan mieluinen, toivottavasti ainakin, että ei jää sinne kaapin perukoille, että tulee käyttöön. Sitä vartenhan neuleet on. Noin. Laatikkoon. Nyt mä saan sen sitten pakata. Sen paidan. Laittaa lahjapakettiin, että hän jää vasta ensi vuoden puolella eläkkeelle, mutta ajateltiin, että mä halusin, että tehdä se nyt jo pois alta ennen joulua, koska joulunahan yleensä tuntuu, että ei kerkiä kutoonkaan niin paljon kuin haluaisi, vaikka periaatteessa on semmoista, on niin paljon kaikkea ohjelmaa siinä joulukuussa ja siivoamista. Mutta seuraava valmistunut työ on sukat. Elduriansin raitalanka, oi vaikea sana. Niin tää on koko 37. Mä oon tän langan ostanut neulefestareilta Jyväskylästä. Tää on vähän niinku muisto sieltä. Tästä langasta itse asiassa piti tulla tonttu. Koska mä aloitin tekemään sitä tonttua ja mä en sitä meinannut millään niin kuin hahmottaa enkä uskonut sitä, tavallaan sitä ohjetta, että miten se pitää tehdä, niin mä ajattelin, että en mä tee sitä. Mä teen tästä nyt sukat. On aivan ihana. Tää oli mun mielestä tää värikin oli ihana. Sitä jäi vielä varmaan puolet, ei nyt vähän vajaa puolet. Joo, tää on ihana, tää on tämän värin nimi. Tää onkin aivan ihana. Tää on vähän sellainen kesäisempi, että tää on niinku keväällä sitten ihana. Mä tykkään tosi paljon. Ja tää on Fingerin vahvusta. Tää on tosi
On tosi ihanaa lankaa. Että toivottavasti. Tai kyllä varmasti tulee käyttöön sitten keväällä, että nämä on vähän keväisemmät värit. Että kesällä mä tämän ostinkin ja kesällä piti tehdä silloin heinäkuussa, mutta ei tullut tehtyä. Nyt vasta sit syksyllä aloin tekee. Tässä on ranskalainen kantapää. Mä tykkään siitä tosi paljon, että se on tommonen vähän kaarevampi ja isompi, että siinä on niin kuin enemmän tilaa tohon kantapäälle. Se mun mielestä istuu paljon paremmin. Seuraava valmistunut työ on tuolla, ottakaa se hetkinen, mä käyn hakinassa. Seuraava valmistunut työ on tumput. Nämä on Pruskaa, Retrosarjon Pruskalankaa. Mä oon ostanut tämän langan joskus vuosia sitten, kun me ollaan oltu reissussa, lähdetty kolille, niin käyty tuolla Kässäkerho Pompomissa. Sitä liikettä ei enää olekaan, mutta sieltä olin ostanut, oli tätä tämmöstä viininpunasta. Ja sitten tässä on Dropsin Kitsilk 36, viininpunainen väri. Näistä tuli ihana. Tää on jotenkin tää Pruska, mä oon tästä aikaisempaakin tehnyt semmosen villatakin, niin tää on jotenkin tosi niinkun, että vaikka se tuntuu tosi karhealta siinä niinku puikoilla, kun sitä kutoo, kun se on niinku tavallaan valmis, ja varsinkin kun se kastelee, niin se on aivan niinku, se pehmenee ihan hirveästi. Ja nää tuoksuu edelleenkin ihan lampaalle. Et vaikka mä en tavallaan siitä niinku tykkää, että se on märkänä, että tuoksuu ihan liikaa lampaalle, mutta nää on mun mielestä tosi, ei liikaa. Näistä tuli tosi ihanat. Tosi lämpöiset. Ja näistä ei mene tuulikaan läpi, kun mä laitoin sitä kitsilkkiä, että se jotenkin vielä tiivistää enemmän tätä lankaa, että se pitää sitten. Tietysti kun aitoa villalankaa, että siinä ei mitään muuta täyteaineita, niin sehän pitää sitä vettäkin, että se ei niin kastu läpi, vaikka nyt sateella käyttäisikin. Semmoset. Muita valmistuneita ei nyt ole. Edelleen keskeneräisiä on tämä neuletakki. Tää on Astrid-kirjasta islantilaisia neuleita. Siihen olisi tullut tähän kaarakkeeseenkin tämän kolmion jälkeen tällaista samanlaista, mitä niin kuin hihoissa ja helmassa on, mutta mä halusin tähän hevosia. Mulla on musta alafoslopia edelleen tuolla, pari kerää taitaa olla. Mä käytän tähän ja teen siitä sitten. Ja tää hevosen malli on otettu piti niin äkkiä sanoa. Maaru Moilasen kirjasta, siinä oli niitä issikkapaita malli, niin tää on otettu siitä. Ja siinähän olisi ollut mallissa pidemmät noi hevosten välit, mutta mä halusin, että ne tulee tollain niinku tavallaan yhteen. Että ne on helpompi jotenkin tehdä, kun niissä on tässäkin nyt pitkiä langanjuoksuja. Mutta silti se on jotenkin vähän niinku kivempi. Näin mä tykkään, että se tavallaan niinku jatkuu, että ne tuntuu, että ne hevoset niinku liikkuu sitten kun ne on toisissaan niinku tollain kiinni. Toi häntä ja etujalka, niin se jotenkin oli mun mielestä kiva. Tän mä oon tehnyt siis neulon pyörönä ja sitten mä oon steekannut tän auki. Eli mä oon ommellut tähän tuli 2 nurjaa tuohon neuleen eteen, niin mä oon sit ommellut niin sen molemmista reunoista 2 kertaa tommosen lyhyen tavallisen tikin ja sit leikannut niiden välistä. Ja tähän nyt tulisi vielä sitten nappilista täytyisi tehdä. Mä tein tähän jo kyllä kauluksen, mutta mä purin sen, kun mä haluan siitä vähän vielä pidemmän. Ja tavallaan semmoisen paksumman, kun tää on muuten tosi paksu tää yläosa, niin sit tyhmässä kaulussa on niinku kauhean semmonen
löysä tai lyhyt. Et sit kun tätä käyttää, niin ei tarvitsisi niin kauheasti käyttää sitä huiveja ja muuta. Et näkyy nuo hevoset sitten siinä. Ja tässä on taskut. Näistä tuli mun mielestä ihan kivat. Täällä on lankakerä. Mä tein vähän kavensin tossa, kun mä yhdistin sen, niin pari silmukkaa tavallaan tässä. Että mä sain siitä semmosen niinku tiiviimmän, kun nähdään kuitenkin vähän venyy käytössä. Semmonen. Tää on tosi pitkä, tää on polven alapuolelle, noin suurin piirtein. Ja tässä oli tosiaan lankan alafoslopi. Ja se oli koossa M, muistaakseni. Siitä on niin pitkä aika, kun mä oon sen aloittanut. Viime keväänä. Aloitin sen ja sitten tuli kesän, ei huittanut kutoa ja sitten nyt syksyllä sain aikaiseksi, että nytpä teen. Vaikka ne värit ei ihan ollut enää syksyiset, mutta toisaalta sininen ja vaaleanpunainen, valkoinen, musta menee syksylläkin. Ja siihen kaulukseen mä tästä mä löysin Topmannilta, tai tytär huomasi, että tässä on tämmönen kirja Rakkaudesta Islantiin. Täällä löytyy siellä hevosmalleja. Niin täällä mä ajattelin semmoista kaulusta tohon tehdä. Niin kuin, tossa. Näissä tämän kirjan mallissa aika monessa oli tämmönen niin kuin paksumpi kaulus. Mä en tiedä, teekö mä sitten yksivärisenä vai teinkö mä sitten 2 värillä. Voi olla, että se yksivärinenkin olisi ihan kiva. Tässä oli jotain muitakin semmosia kauluksia, mitkä oli kivoja, mitkä niinku tavallaan vähän pidempiä. Nyt mä heti löydän tossa. Niin tavallaan tossa vähän ton tyyppistä. Sitten tietysti niin se on auki tosta eestä. Mutta että saisi tommosen korkeamman. Sitten mä täytyy sitä miettiä, että mitenkä se tehdään. Ettei se sitten niinku lörpähdä, kun niissä monesti jos tekee kauhean korkean kauluksen, niin sitten ne niinku tavallaan palahtaa ja ne ei pysy siinä ylhäällä, että niistä sitten hyötyä. Että olisiko se tommonen joku niinku 2 langalla joka toinen silmukka vai joka 3, että sit saisi niinku jämäkkyyttä siihen, että se pysyisi pystyssä. Mutta semmosia ajatuksia, että mä en ole vielä sitä nyt. Mulla on tossa yksi toinen keskeneräinen työ, mihin mä oon nyt sanotaanko, että menettänyt hermoni muutamaan 10 kertaan. Purkanut ja aloittanut ja purkanut ja jatkanut ja ei huomannut, että ei tästä tule mitään. Mulla on tää Sari Nordlundin Puuklap Cardigan. Tää on aivan ihana, mä tykkään tästä palmikosta ja pintaneuleista. Mutta mä en heti kun siinä ohjeessa aloitetaan, niin kun, että luodaan tavallaan tää helmineuleosa ja sitten lähdetään siitä joka kierroksella lisää ja sitten se kuvio tulee siitä. Et vaikka siinä oli niinku tavallaan piirretty se kaavio, mutta siis että jotenkin se oli mun mielestä kauhean työlästä alkuun lukea, mutta sitten kun siihen pääsi niinku sisään, niin sitten se tavallaan niinku, ei sitä tarvinnut enää muistella, että mitenkä ne tehdään ne kaikki. Tämä on aivan ihana. Mutta sitten kun mä sain tämän niinku, tavallaan tämän takakappaleen tähän, mikä pitikin, ja sitten piti tästä niinku, oikea etukappale poimia. Ja kun tämähän alkaa tää kuvio tälleen, että tää on tavallaan tää niinku tää palmikko täältä tulee tälleen. Mut se tää mikä tulee etupuolelle, niin se palmikkokuva alkaakin jo tavallaan niinku tosta keskeltä ja lähtee siitä levenee, et se ei niinku jatku sillain kuin nää. Niin mä en ollut tyytyväinen siihen. Mä yritin, että mä saisin tavallaan jatkettua tosta palmikosta, tosta olisi paljon kivempi, että se jatkuisi niinku suoraan, mutta ei. Mä oon varmaan 5 kertaa purkanut se ja tehnyt aina uudestaan. Ja nyt mä päätin, että nyt se saa luvan olla, että ihan sama. Mä olin tehnyt tavallaan tähänkin jo niinku, että oli näitä palmikoita, oli 1 ja vähän päälle.
että tähän olisi melkein jo valmista ja toinenkin, tai tämä etukappale, etuosa. Mutta no, ehkä se nyt saa luvan olla. En mä tiedä minkä takia tän neuleen kohdalla nyt tulee kauhea tarve saada niin kuin täydellistä. Vaikka eihän käsin tehty ole ikinä, tai mulla ainakaan otu sillain. Jos on kirjoneulassakin virhe, niin mä korjaan sen siinä ja jatkan kutomista, mutta jotenkin tää palmikkoneule nyt tekee sen, että mä haluan siitä semmoisen, että se olisi niin melkein noin täydellisiä. Kun mä Instagramista kattelin tätä samaa mallia, että mitenkä muut on tehnyt tämän, tavallaan poiminut ne silmukat ja jatkanut sitä palmikkoa, niin ne on siis, osa on niin kuin, se on aloitettu eri lailla tää palmikko tässä. Tästä kohtaan, että se on niin kuin, jatkuu tavallaan suoraan. Tässä ei ole tätä tällaista oikeaa. Niin kuin, tosi monella on, mutta sitten oli muutama, jolla ei ollut. Ja siis tavallaan se palmikko jatkuu niin kuin oikein siitä tavallaan poimituista silmukoista. Niin sitten se mun mielestä näytti jotenkin paljon kivemmalle. Mutta itse asiassa siinä Sarinkaan, tämähän on siis Sari Nordlundin, niin siinä senkään takissa se ei jatkunut sillä säännöllisesti. Niin ehkä se sitten ei ole väliä, että se ei tavallaan jatku niin kuin suoraan sinne toiselle puolelle sillään oikein. Mun mielestä olisi ollut jotenkin kivamman näköinen. Se olisi täytynyt ehkä ajatella itsellekin siinä, kun aloitti, että miten se sitten jatkuu se seuraava kuvio. Mutta yritti vaan päästä tuosta ekasta kuviosta ja sitten katsoa seuraava. Mutta kyllä tästä tulee ihana. Ja tässähän on lankana. On näköjään kaikki tänään vähän hukassa, kun oot takaisin. Mulla on lankana tässä lankavan villavalankaa. Tää on karstalankaa. Tää on kaksisäikeistä, 100 grammaa. Tässä oli metrejä, 270 metriä. Ja tää on keskiharmaa. Tääkin on ihana. Tää on suomalaista villaa. Aivan ihana tavallaan niinku karhea, mutta tavallaan tosi pehmeä. Tosi pehmeä lanka. Että ehkä tästä tulee hyvä. Toivotaan. Ja tavallaan tällä ei ole kiire, mutta tavallaan mä haluaisin tehdä tän. Mä haluaisin tällaisen ihanan palmikkoneuletakin. Mutta sitä vaan täytyisi sitten tehdä. Eikä koko ajan purkaa. Niin kuin mä oon tässä nyt varmaan 4 päivää purkanut. Aina tehnyt ja sitten taas purkanut sen ja aloittanut alusta. Ja nyt mä päätin, että mä en enää pura. Nyt saa olla se. Ja se, että se vielä niin kuin tavallaan siinä ohjeessa ei kerrottu, että kun täällä on tätä pintakuvioa. Tää on niin kuin helmineuletta, 2 kierroksen helmineuletta. Ja tavallaan sit kun mä täältä poimin, niin munhan täytyy laskea, että paljonko sitä tulee, että se tulee saman verran. Ja sitten tavallaan niin kuin täällä lähdetään tavallaan niin kuin lisää sinne kaulukseen niitä lisäyksiä, että ne täytyy niin kuin tavallaan osua nää niin kuin yhteen nää, mitä tällä toisella puolella, niin sitten se mun mielestä jotenkin on tosi kiva. Mutta sitä ei niin kuin sanottu, että montako sitä pitää olla. Olisi se tietysti pitänyt ymmärtää, mutta eiköhän se joskus valmistu. Toivottavasti. Siinä taitaa olla mun ja niin, on se Strömsö-neula, mitä mä viimeiskin näytin. Se on punaisesta Blötylopista tehty. Siihen tulee vaaleaharmaalla se sydänkuvio. Sen mä oon alaosan tehnyt. Hihat täytyisi aloittaa, että se on niinku jouluksi. Sitä mä oon niinku ajatellut, että se pitää jouluksi tehdä. Et ehkä se sitten tässä sivussa kanssa tulee aloitettua. Sitten mun sisko tilas langat. Täällä on kärpäslätkä. Meillä on kärpäsiä ihan hirveästi sisällä. Mun sisko tilas paidan. Haluaa siitä islantilaisia neuleita ritteripaidan. Siinä tulee tällaista vaalean tuhkan harmaata. Sitten tulee tällaista niinku violetin. Mitä tää nyt on tää väri?
Ja sitten tulee valkosta. Sitten tulee violettia. Ja sitten tulee vielä mustaa. Ja tällaisilla väreillä täytyisi hänelle tehdä rittari. Ja mä en luvannut sitä ihan heti. Että mä tuossa vähän teen palmikkoneuletakkia ensin. Ja sit voi ruveta tätä tekemään. Mulla on jotenkin mielenkiintoa enemmän tehdä nyt palmikkoa kuin kirjoneuletta. Vaikka rittarissahan tulee se alaosa ja hihat on melkein, että vois ruveta tekemään sivussa. Mutta kun nyt on jotenkin niin vähemmän ollut sitä aikaa tavallaan siihen, että kun mä nyt juuri sain ton ison tuosta Letlopista sen työkaverin villapaidan valmiiksi, nyt haluaisin tehdä tavallaan vähän jotain itselle tai niinku, mitä on suunnitellut. Mitä mulla on niinku toi Book Cardigan on ollut suunnitelmissa jo niinku kesästä saakka, niin sen mä haluaisin saada niinku tavallaan etenee, että mä saisin sen käyttöön. Sitten mä toi Vuonue mainosti, oli Rescue Elsaa. Se löytyi tämmönen ihana viininpunassa värissä. Mä tilasin tätä, kun mulla on nämä tumput. Niistä tavallaan. Niin mä haluaisin tästä tehdä paidan ja mä tilasin sitä sen verran paljon, että saisin varmaan piponkin. Et sitten kun tää on fingerin vahvunen, niin tähän täytyy sit saada kaveriksi joku toinen lanka. Mä en haluaisi välttämättä mohairia. Että mikä se toinen lanka sitten olisi, saisi sen vähän paksumman, että tavallaan olisi villa, mikä pitää sen tuulen ja veden, mutta sitten olisi niinku myös sitten semmoinen kevyt. Ja tää värisävy on viininpunainen. Tää oli aivan ihana, kun mä näin, kun näitä mainostettiin, niin mun täytyy heti tilata. Että näähän on näitä vajaamittaisia, mitä muille ei ole värjäreille kelvannut, niin Vuonue värjää näitä sitten. Että näistä nyt olisi sitten ne suunnitelmat. Ja mulla on täällä tämmönen kori, missä on kaiken näköisiä fingerin vahvuisia lankoja. Mä oon kerännyt, mistä mun täytyy sukkia tehdä. Mutta kun jotenkin, mä en tiedä, mulla on täällä siis tätä roosanauhalankoja, siis varmaan 10 vuotta vanhoja. Onko se pirkkalanka nyt sitten se? Niin näitä on, mutta kun nääkin on niinku tavallaan tosi ohuita. Mä en joskus en tykännyt ohuesta langasta kutoa ollenkaan, nykyään tietysti enemmän kutoa. Niin ajattelin, että jos näitä rupeaisi kaksinkertaisena kutoa vaikka arvetan kanssa tai jonkun, että olisi sit niinku, sais niitä niinku pikkuhiljaa tämmösiä ihmeellisiä jämäkeriä. Kertyykö teille tällaisia ihmeellisyyksiä, että on niinku, et ei oikein tiedä mitä niistä tekisi, mutta ei haluaisi antaa niitä eteenpäin, mutta semmosia. Mä tässä siivosin viikko sitten mun kaikki neulella tai noin lankalaatikot ja yhdistelin ja kävin läpi, että mitä kaikkea on. Yllättävän on paljon, mutta ei ehkä niin paljon, mitä kun mä oon ajatellut. Että siinä on parit paitalangat, semmosia, mitä on joskus vuosia sitten tilannut. Mutta sitten aina tulee kaikkea kivaa uutta, mitä haluaa ostaa ja tehdä, uusia malleja ja uusia lankoja, että haluaa kokeilla niin sitten aina menee ohitte. Että mä oon nyt aika paljon ostanut lankaa ja mä oon ostanut itselleni lankajoulukalenterin Lankafarmilta ja toisen lankakalenterin Misanja on siis se niminen. Joo. Siinä oli Louhittaren luola lankoja, oli viimeinen talvi, niin mulla oli ihan pakko ostaa se. Tai niinku Louhittaren luola lankoja oli niinku tavallaan enää myynnissä. Niin niin ajatus katkesi. Niin, että niitä saisi siihen kalenteriin vielä. Ja mä oon niitä muutaman langan ostanut joskus Louhittaren luolaa ja on tykännyt ihan hirveästi, niin mä ajattelin, että no miksipäs ei, että siinä on minivyyhteistä ja jotain muuta kivaa.
Niin mun ei tarvitse tavallaan sitten tänä vuonna ainakaan nostaa kauheasti lankaa. Kyllä mä nyt ehkä ajattelin sitten, kun mennään käsityömessuille tonne Tampereelle, niin Linkula spinnerin lankoja, jos niitä tulee sinne myyntiin. Mä en ole vielä kattonut sitä tarjontaa, mutta jos niitä tulee myyntiin, niin mä ajattelin, että ainakin yhden vyydin sitä, että mä haluaisin testata, että minkälaista lankaa se on. Kaikki on kyllä kauheasti kehunut sitä. Mutta se siitä. Sitten mähän on joskus ostanut Online-lehden tämmönen muistikirja. Siis niin silloin kun ne tuli. Siis siitäkin on varmaan se 10 vuotta. Mä oon tänne vaan kerännyt siis kaikkia näitä, mistä langoista mä oon tehnyt ja pitänyt kirjoittaa. Aina työt. Tähän olisi tosi kätevästi, olisi helppo tarkistaa, jotain tumppuakin tekee, että mitä mä teen. Niin mä oon itse asiassa 4 vuotta sitten mä oon tänne kirjoittanut. 2020. Joo, 4 vuotta sitten. Ja itse asiassa sen jälkeen en oo yhtään. Niin mä ajattelin nyt noitten tumppujen kohdalla, että mäpäs otan ja rupeen kirjaa ja palmikkoneelle takista, että sais vähän niinku itselleen muistiin niitä asioita, kun sitten välillä kun haluaisi jotain tehdä, ja sitten millä mä sen tein ja ei muista enää, jos on joku kiva, hyvä ohje, tai just niin kuin Ritterissäkin, että no itselläkin mä haluaisin siitä tehdä. Nyt kun mä aloitan tekemään siskolle ja mä oon itse asiassa mun miehelle tehnyt rittaripaidan, mutta mä kutistin sen pesukoneessa. Siitä tuli ihan semmonen ihan tönkkö, että mä heitin sen sitä roskiin loppupeleissä. Vaikka olisin sitä pyllynalusia voinut jättää, mutta kun ei siinä harmituksessa huomannut, että olisi voinut jättää pyllynalusia siitä. Niin just semmoisia, että millä puikoilla on tehnyt, kun mulla on vähän se ongelma, että mulla tulee kirjoneuvolle niin kuin liian tönkköä ja sitten se tavallaan sileä osa venyy tai niin kuin löystyy ihan hirveästi. Täytyisi osata laittaa sileellä pienempi puikko ja sitten kirjoneuleella tavallaan isompi, että sitten se niin kuin pysyisi tasapainossa. Mutta semmosia ajatuksia. Sitten Laine-lehdellä tuli tää uusi kalenteri. Ja mä ajattelin, että mä en kalentereita tarvitse, mutta meillä on nyt sen verran kaikenlaista ohjelmaa. Niin ostin tämän neuloja vuosin, tilasin ennakkoon. Niin tässä oli mun mielestä tosi kivasti, ja kun täällä on niin kuin nimipäivätkin, kun mua ärsyttää, kun kalenterissa on nimipäiviä. Ja sitten just, että kun miehellä on kaikkia rallijuttuja, niin voisi aina kirjoittaa ja sitten aina viikoittain muistaa. Ja täällä oli kaikkia neuletapahtumia, mitä on Suomessa ja ulkomaillakin. On niinku kiva, että voisi suunnitella vaikka jotain retkeä johonkin. Näiden perusteella sitten lähtee vaikka johonkin vähän muuallekin. Katselee, että minkälaisia neulemessuja on muualla. Se on aika hauskaa. Mutta tää alkaa vasta siis niin kuin joulukuulta. Mun täytyy nyt odottaa niin kuin jouluun asti, että mä voin tätä ruveta täyttää, mutta tarkoitus oli se tänne sitten, kun täällä oli tavallaan näitä tyhjiä laatikoita näissä sivuilla ja sitten just näitä niin kuin neuleista, että vähän niin kuin jonkinlaista semmoista, että mä kudon tavallaan tosi paljon, mutta sit vois ehkä nyt vähentää sitä semmoista niin kuin, tai mä tiedän vähentää kutomista, mutta sillain tavallaan, että merkitä niitä ylös, mitä on tehnyt. Olisi kivasti joskus katsoa, mitä tekee. Tai katsoa kelloa, että pitää lähteä kohta neulet tapaamiseen, että saisi tänne kuvattua. Olikohan mulla jotain vielä? Ei varmaan. Tosi kiva, kun oot mun seurana ollut täällä ja toivottavasti tää videon laatu nyt oli vissiin parempi ainakin. Ja päästään nyt tästä eteenpäin. Kiitos seurasta. Moikka!